Morjesta pöytää ja oikein mahtavaa perjantaita. Joo, tässä ollaan duunissa ja tämä päivä vielä taputellaan ja sitten pari päivää chilliä, eli vapaata. Otetaan chillisti. Kiva kelistadis tänään paistaa ja 2 astetta lämmintä, että ollaan päästy lämpöisemmän ilman puolelle jopa. Tässä oli muutama päivä pakkasta, niin kyllä tämä on paljon kivempaa, vaikka tuo nyt on 2, että on nyt hirveästi lämmintä, mutta ei ainakaan tarvitse hirveästi palellakaan. Mutta eikö sekö niin sanotusti pukeutumiskysymys, niin ne väittää. Hei, joo. Tässä haluan vielä toivottaa teille tosiaan oikein hyvää viikonloppua, niin kuin yleensä aina. Ja pitäkää kaikista huolta itsestänne ja läheisistä. Ja eiköhän me pidetä kaikista. Eläkää ihmisistä, niin mä ainakin yritän. Tai en mä yritä, mä väillä. Ainakin yritän. No niin, mutta ei siinä mitään. Hei, oikein hyvää viikonloppua. Ciao, morjens.